Mutta pelätä se taitaa joka mies. Ei sellaista miestä olekaan, kun ei kuolemaa pelkkää. Omia olla. Ei sit mitään. Vastuuko tuu pakki? Meidän polta. Älä siekkää, se on hitomasta myrkkyä. Nousi asia ylös siitä. Täällä olkii painimaattelu. Ettolain. Kakve savut? Baranov. Kako u vas vojski zadanje? Zadanje? Zadanje bolo brat plennova. Mitä se sano? Piti kuulemma ottaa vanki, mutta ei tainnut ihan onnistua. Kako u vas zvanje? Kapitan. Kapteeni. Kuule, Ville. Kapteeni poika. Se on iso herra. Eläisiä ilmoita koko tästä jupakasta. Saita. Hyö lommiin luvanneet, jos kuka vangi hankkii. Vanhala, pari rammar soimaa. No niin. Panehan siihen. Käännös oikeaan! Päin! Taakse! Poistukaa!